levolle lasken luojani ja niin poispäin. No ei nyt vielä tähän aikaan. Mitäs se kello on? Tulee 10:30, mutta ilta on kallistunut aamua kohden. Näin. Nyt ei käryä pää, nyt käryä nortti. Se oli toisin, kun puhuin näistä pöllöistä. Nyt siellä on peli samassa pöllölaaksossa menossa Italiaan. Yksi pöllö kanssa Euroopan mestari ei pelaa Ylimaassa jouluna jalkapallon maailmanmestaruudesta. Eikö niin ole? Joululahjaksi joku saa MM-tittelin. Joulupukki. Ei vienyt sinne huuhkajia pöllöjä tietenkään. Petteri Punakuono vie vain leijonia kultatuolia kohden ja on vienyt pari kertaa jo tänä vuonna. Ihan mieletöntä, jos sitä alkaa ajattelemaan järjellä. Ei ajatella. Onko urheilussa ja järjessä yhteyttä? No, harkitkaa ja miettikää sitä. Joo, eli jotain järkevääkin minun piti tässä sanoa. Nyt ei vielä, tai nähtävästi ajatus ei enää luista. Jotain olen tullut teille sanotuksi. Mutta en edes muista, mitä olen teille nyt puhunut. Mutta toivon mukaan se jäi teidän kaaliin, että nämä minun viisaat sanani. Pakkohan niiden oli viisaita olla, jos kerran minä teen videota. Minähän olen Suomen Kennedy. Joo, ainoa maailmassa todellakin tämmöistä persoonaa sinä et ole nähnyt. Sinä näet, jos minut näet livenä. Tai no, minähän olen täällä tietenkin Timo, enhän minä ole Suomen Kennedy. Eli et sinä tule näkemään tätä persoonaa ikinä laivina. Katsot vaan nytkin juuri kello tulee 10:30 tallentamaan videota, jonka näet vähän ajan päästä Instagramissa, YouTubessa. Siellähän on oma kanava, joka lähestyy miljoonia videoita. Minähän sanoin, kun aloitin tekemään oudosti videoita YouTubeen, sanoin, että mikä ihmeen paikka tämä on. Minähän teen näitä videoita vaikka 100 päivässä tarvittaessa. No ei semmoista ole tarvinnut onneksi tehdä. Mutta totta kai se, jos löydään vetoa rahasta oikein isosta, eli minä en maksa mitään, vaan sinä, niin se 100 tulee 200 minulle rahana siis. Joo, jotain piti sanoa, mutta voin nyt todellakin myöntää se ydinjuttu, minkä takia aloin tekemään tätä videoa, on nyt jossakin kateissa. Onko sen Ukko ja Johnny napanneet? Äsken se heivahti tuossa mielessä. Minä olen semmoinen yksilö, voin yhdestä sanasta saada vaikka mitä ideoita. Jotenka toivotaan, että tämä idea nyt tulee tähän, ettei tämä videomme turhan löpinäksi. Mutta haluan sen sanoa todellakin, että tältä pesee ja linkoa, niin tämä oli se ydin. Minä olen sekä erittäin romanttinen hellä, että erittäin ankara. Minä olen ääri-ihminen, kaksospoika on. Tämä oli tämä minun videoni ydinsanoma, mikä minun piti jo alussa kertoa sinulle, jos et ole vielä huomannut ja oppinut tuntemaan Suomen Kennedyä. Minä olen ääripäiden ihminen, tämän myönnän. Minä olen ääri romantikko ja ääri, miksikä sitä nyt voisi sanoa, kiukkunen. Ja kaikkea siltä väliltä minä olen maailman ihminen. Jos semmoinen titteli jollekin pitää antaa, se on minun tittelini, maailman ihminen, Suomen Kennedy.